ota! Ota mua jalasta kiinni, kun mä tuun sinne. Onko sun lasit? Anna mulle lasit. Ota jalasta vaan kiinni. On vaan ihan rauhassa. Ei oo kisa, niin ei oo kiire. Anna kohta lasit. Ja nostaa lasit teippaa aina kypärään kiinni. Joo. Pääsetkö siitä? Joo. Joo. Oota vähän. Mä otan tattaa kaiken. Helpotus. Vai haluut sä ensin lasit? Laita vaikka kaulaa roikkuu, jos ei muuten. Joo. Mä pitelin jätti. Joo, ne kannattaa aina teipat, vetää teippisiivut. Niin. Mulla on mennyt kerran. Mulla taisi mennä Suomen mestaruus bronssi siihen. Aikanaan GP1, kun tippu lasi. Joo. Se vähän harmitti. No niin, nyt kun sä vähän pumpsaat sit ja otat sarvet kiinni vain. Saattaa tukat käsiä.